Päivää. Mä kävin milkkarikaupoilla, mutta katsotaan taas koko on sekasortu. Nyt on kerännyt kaikenmoisia näitä rottien lootia ja tämmöiseksi tää auto menee kun reissaa, niin tänne ei pojat. Mä oon ajatellut, että pitäisikö ostaa sellainen kaappiauto. Ostaa sellaisen 9 metrin kaapilla olevan kuorma-auton, niin saisi tuota tavaraa paljon paremmin tuon. Sitä hiukan kertyy, kun tuossa touhottelee, niin tuo siisteys kärsii huomattavasti. Mutta mulla on uusi Milwaukee. Ei näe teille. Tarkastuskamera. Oi vitsi, kun tuuli. Tuommoisen tarkastuskameran ostin ja tuulee niin pirusti, että no mä hain lisää laatikoota hain, kun aina loppu niin kuin se Aaki Kalliala, mikä se on, kun se puhuu siinä, että maistuuko. Aina loppu. Aina loppu. Niin on niin paljon rottia. Ja mä paan teille kuvan nyt siitä, mitä on yritetty kiinni, sitä yhtä mäläkkiä. Sieltä keittiön kaapistosta, niin mä sen takia hain tuon kamerankin. Litlis olisi ollut 50 tarkastuskamera Parkside, mutta tuo oli IKH Milwaukee-päivä Kauhajoella, niin olen Milwaukeen uhri ja ostin tuon, niin testataan sitten johonkin välissä, mutta mun pitää sillä nähdä sinne keittiökaapin sokkeli. Mä aina silloin tällöin tarvii tommosta, niin mä sen takia ostin sen nyt. Niistä mäläkkiä ei ole saatu kiinni sieltä keittiön kaapista. Sieltä tulee kyllä riistakamerasta kuvia, kun se käy siellä irvistelemässä. Mutta tuossa mä hain yhden paikan, kävin hakemassa loukut pois ja laatikot pois. Se saatiin nopeasti onnistumaan. Se rottatorjunta, se loppuu niinku haulikolla linnunlaulu. Mutta nyt olisi sellainen 3 taloyhtiötä, kun siinä nyt olisi sitten 10-15 riviä ja kymmeniä asuntoja, niin täytyy sinne laittaahan sitä nyt käyntiin. Mutta katsotaan varmaan sitten Milwaukeeta. Heippa, nähdään kohta. Jatketaan täältä Svetogorskista, kun pari päivää vierähti tuosta aloituskuvauksesta. Ja joo, elikkä tommonen on Milwaukeen tarkastuskamera. Tommonen se on. 90 sentin tuo kaapeli, sitä sai L-mallia, eli tommonen S-malli, niin sitä saa niinku L, ja siinä oli 2,7 metriä tuo letkun pituus. Mutta mä en tarvi sitä. Mä johonkin näin siellä hyllys irtoletkujakin. 265 tuolle oli niinku lähtöhinta. Mua vähän hörskötti se siinä, kun mä sen jonkun... No, siellä ne milkkaripäivät oli, niin... Mä sitten kysyin, että annan joku tarjous siitä, kun siellä luki. Siinä on niin kuin milkkarin esittelyt. Ja sitten luki, että kaikista rungoista miinus 25 pinnaa. Mä kysyin sitten tarjousta tuosta. Niin se sanoi, että 198. Sitten mä sanoin, että ei kyllä, ei pysty, että kun verkkokaupasta saa niin kuin samaa hintaa. Mä sanoin, että en mä nyt halua niin kuin vittuulla tai mitä, kun se on aina se verkkokaupasta saa sillä rahalla. Mutta jos sanotaan, että miinus 25 pinnaa, niin ne niinku pääsi vain siihen verkkokaupan hintaan. Ja no se jätkä sitten sanoi, että hän nyt vähän kattoo vielä. Niin 178 sanoo hinnaksi. Mä pyörittelin silmiäni ja sanoin, että 175, niin koko poika lähtee kameran kanssa. Ja se sanoi, että ei se nyt siitä jää kiinni. Niin 175 euroa. Ja nyt sanon ihan suoraan, että se on liikaa. Se on liikaa tuosta, että kun en nyt toki taas tämä ainainen... valitus, mutta pinkka on sen verran heikko, että mä olisin hakenut niin kuin kokeeksi sen Parkside 50 kameran. Ja mä uskon, että se olisi ollut jopa parempi kuin tämä tietyiltä osin. Mutta katsotaan tuosta speksit. Se on hyvin yksinkertainen. Hei, sä oot kääntänyt kamera. Siinä on 4 valontasoa. Eli nyt on pois ykkösellä, kakkosella, kolmosella ja nelosella.
4 tasoa siihen. Mulla ei ole tässä nyt kuvata mitään kolua oikein, mutta speksit on siinä. Tarkentuukaas teille. 914 milliä pituus ja 4 lediä. Ja se tässä on, että jos sulla on niinku, kun tuo kamera menee aina kun sen kääntää, niin se menee. Tää nyt on vähän tällaista pyörittelyä, mutta kun ei ole kuin yksi käsi, niin näin kun se menee tuommoiseen väärään asentoon, niin tätä näyttöä saa kääntää. Niin sitten sä oot niinku oikeassa kulmassa. Sä saat hakea sen oikean kulman, niin että sä ymmärrät, kuinka sä oot siellä. Niin se on niinku hyvä. Se on ehkä tän spesialiteetti niinku. Ei nää muuta ole muuta kuin tuo akunvarauksen näyttö ja valosäätö. Ei oo mitään tallennuksia eikä mitään. Mä olisin ehkä vähän niinku kaivannut. Pystyssä ei pysy. Niin semmoinen, että olisi tallennusmahdollisuus. Mun mielestä 175, niin olisi joku sisäinen muistia. Plus sitten, että tuo näytön tarkkuus nyt ei päätä huimaa, mutta kyllä sillä nyt niin kuin selvään saa. Mutta mä olisin jopa uskonut, että siinä Parkside's, niin siinä oli isompi näyttö, se mitä mä katsoin sitä Lidlissä. Niin sillä 54 eurolla, mitä se maksoo, niin tätä saisi 3-4 kumminkin tuommoista. Että en mä nyt se testannut, enkä näin 5 tuntia, sille luottiin käyttöaika. Sitten tuli tällaisia tingentangelia mukaan. Tingentangel. Jotain peilipäitä ja en tiedä, ei lukenut ohjekirjassa mitään, mä luin ohjekirjaakin, mutta sanokaa jos tiedätte. Mutta semmonen 175. Sytti 175. Pakostari silaka paatin pohjassa, sanoo vanha mieskin. Mutta ihan tämmönen. Mä ihan sen takia, kun mulla on näitä 12 voltin vehkeihin, niin ja sitten siinä on semmonen tietty imakojuttu ehkä, minkä perässä mä menin. Mä tykkään Milwaukeeista, tykkään siitä. Ja sitten kun sä meet asiakkaalle, niin lukeeko siinä Milwaukee vai lukeeko siinä Parkside, niin sillä on tietty imakollinen ero, vaikka ei saisi olla, mutta sillä on kuitenkin. Niin mä ostin Milkkarin, vaikka ei ollut pinkas tilaa, mutta joskus on hyvä ostaa silloin, kun on hinnat alhaalla ja lompsa alhaalla, mutta sitten mennään kumminkin taas ylöspäin. Niin sen takia mä sen otin nyt, kun sen kumminkin sai sitten vähän halvemmin, eikä tullut postimaksuja. Katsotaan noita muita Milkkaria vielä. Niin se tuli vielä mieleen, että kun nehän noissa tekee niitä kolonoskopioita ja mitä lie gastroskopioita, niin tällainen 9 millin pilli menee pyllyyn ihan nätisti. Tämä on ihan helppo nielläkin. Vähän voi tuossa kurkun päässä haristaa, kun tuo sen verran pitkä tuo kameran pää, mutta kyllä sillä kattoo mahahan ja peppureikähänkin, mutta täytyy se päättää, että kumpahan katsotaan ensin, että mieluusti masuun ensin ja sitten ei kuivana kakkoseen. Aika huonoa huumoria, mutta tämmöistä se on vähän paksumpaa, mitä ne tykkää työnnellä, joo. Mä panin lapin leuun siihen pystyyn, että on uskottavuutta. Tuo taskulamppu on ollut aika vähällä käytöllä. Se on hyvä lamppu. Nyt sitä pitkästä aikaa taas käytin. Tää on ollut yllättävän kovassa käytössä. Tuo istukkakin on vähän jo kulunut. Se on niin kuin edes sen näköinen, että sillä on tehty jotakin. Siitä mä oon tykännyt. Samaten tuo M12-vinku, se on ollut hyvä. Mutta tämä ei tää, niin kuin tää räikkä, puolen tuuman räikkä lyhyellä kaulalla, niin pääteknikkokin sitä koitti sovittaa ransiittihin silloin, mutta ei sille oikein ole löytynyt sitä käyttöä. Että en tiedä, olisiko se 1/4 tuuman karalla ja pitkällä varrella, niin se olisi varmaan parempi joihinkin paikkoihin, mutta en ole niin kuin itse löytänyt oikein mitään käyttöä sille. Varmahan jollekin, joka enemmän touhaa autoja ja vehkeihin kanssa. Niin kuin, siinä on huonot newtonit ja saadaan sillä niin kuin väännettyä ja muuta, mutta se ei ole, niin kuin, ei ole mulle iskenyt. Mutta joo, suuhun kautta peppu. Mutta tämä on. Mä en tiedä mikä tämä on. Tämä on ollut jonakin IKH-telttapäivillä ja yksi toinen kaveri on sen niinku ostanut. Ja mä ostin sen siltä. Mutta mä en tiedä mikä se on. Tää on joku laaseri. Tuossa on magneetti. Siinä on niinku magneettikin. Sen saa niinku johonkin kiinni. Ja sitten siinä on laseeri. Sillä saa laseerilla. Se niinku heiluu. Kun sitä heiluttaa, niin se hakee itteensä suoraan.
sitten kun sen panoo johonkin tämmöiseen, niin se, niinku, se näyttää tuon pisteen tuonne. Sitten se heiluu tuonne kattoon. Mutta mä en tiedä mikä se on. Mutta koska se oli Milwaukee ja se maksoi vain parikymppiä, niin mä ostin sen. Sillä varmaan saa jotain hienoja suoria linjoja. En tiedä mikä se on, mutta hieno se on. Jos joku tarvii ostaa, niin saa ostaa. Mä en tarvi sitä. Mä en tiedä mitä sillä tehdä. Se on laseeri. Ja laseeri. Tää on joku linja, joku, mutta en tiedä. Joku linjan laseeri se on. Mutta tässä on mun 12 voltin vehkehet. Niin, siksi ostin tän, kun mulla on aina varaakkuja autossa. Tarvii, aina tarvii johonkin nähdä ja mun ei yleensä tarvii kovin niinku syvälle nähdä. Se on joku väliseinä, sokkeli. Niin semmoseen tää, mä uskon, että tää tulee niinku vielä monesti tarpeeseen. Kun mulla on ollut sitten niinku läppäriin liitettävä sellainen 5 metrin kiinalainen tommonen kaapeli. Mutta siitäkin kesii tuo pää ja sitten sä aina vedät läppärin sinne ja paat läppärin päälle ja se on niinku työläs. Niin mä uskon, että tuo on sinne pepun kattomiseen, rotan pepun kattomiseen, niin se on ihan ykköslait. Milwaukee, koska Milwaukee.